Kyse huomasta aineista. Näköjään ainakin Vantaalla tykätäänkö turkulaisista. Ja nykyisin mä Kokkolassa asu. Ja todellakin siellä otta hatu kaikki kadut. Tunkaa nyt lähempää tätä freestyliä, otta viivaa. Tossa on yks tuoli, näissä kun paljon tilaa. MC Kajo heittää kunnon hoppii. Ahdas niinku yrittäis tunkea mahdollisimman mut ihmis puhelinkoppiin. Tai jotain mä en tiedä mistä on läppä revi. Mutta aivan sama silti sen nyt jälleen jääpä teki. Ja viitit tulee läppäriltä. Kun tulee semmonen fiilis säkin haluut alkaa räppää siinä. Mut ketään ei halua kokeilla ikinä mitään battlea mistä. Koska ketään on ikinä nähny vasemmasta hitto jätkää missään. Kouvola. Tää jääpä sanoo mun kotimesta on Kokkola. Mä en tiedä Kouvolasta oikeesti yhtään mitään. Paitsi et se Lahti on vissi kyllä lähellä sitä. Hei, ei pilla sitä Kouvolastailia. Niin voi vitusta oikeesti, et ne ei oo lahtolaisia. Ei vaan, MC Kaija sanoo sen taisia. Ja Tyrynen todellakin maistuu niinku aistia. Yhtä motherfucking old schooli. Mä tulen vaan tänne tyyni kumman niinku duuni. Se on mun juuni. MC Kaija sanoo sen ja kuulit sen jo juuri. Kaikilla hyvä olo, kun mun fiilissä aina juuri. Pyydät messiin kaikki sun kaverit, jopa ne spedetkin. Kun jos sä missaat se aamunsa heräät, sä mietit, et voi helvetti. Mietin nyt mitä ihme artisteijana buukaa. Niin kuin MC Kaija, kun se soittaa täällä suutaa. Se saattaa takapihan myös bongi hitsaa. Ja tää ei oo mikään cheat juttu, tän keikan jälkeen mulla on 10 000 liksaa. What up, what up?